Huomenta porukka. No. Ai huomenta! Jee! Okei, Pete, juu! Huomenta kaikille. Ihanaa, että sä tulit. Kiva, että kaikki ovat hereillä ja pirteitä. Ja tässä on mun naisystäväni Paska. Te ette lähde mihinkään. Sinne mei! Unohtoiko? En usko. Soulja Boy, tough. Hey, I got this new dance for y'all called the Soulja Boy. Just gotta punch, then crank back 3 times from left to right. Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman? That now why me crank? Se nyt oli ainoa, jonka mä tosta tajusin. Oi herra. Siika! Oi jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Mulla on jäähyväiset taskussa, nyt me hypätään! Siikahan se siellä! No niin, ota siika pois. Pistetään banaania poskeen. Kissauela, kissauela. Elokuvissa saa miehet naisilta. No ehkä niillä on vähän ammattitaitoisemmat maskerat kehissä kuin Monsieur Seppo. Ja nyt kuulkaa! Joo. Mä oon odottanut seksiä jo täällä yli tunnin. Mutta teillä on näyttänyt olevan jotain parempaa tekemistä.